siis on. Tässä voin näyttää. Minullahan on Lava ykköslevelillä. Näyttää, että se on level 1, mutta ei ole. Ja mulla on Fire Graveyard, Sparkylogi ja Electro Princess. Sitten enää niin mä. Tämä. Joo. Tässä on mun hymylikas. Tämä. Ja tänä. Alan kakkosella. Pitää alkaa näytyä. Joo. Eikä mennä availemaan testiä. Mä tykkään tästä paljon. Mä en ehkä tuu tekemään, mä ehkä vielä tuun tekemään tästä lisää videoita. Tai siis teen tästä eka videon. Nyt kun mä oon lopettanut. En mä siis tätä videoa vielä lopeta. Vois ostaa mulle niin vähän. Kerrotaan 212 tonnia. Vedetään pikku hetki. Joo, eli yksi toinen koira siellä. Nyt se alkaa haukkua. Etuposissassa. Ja mä skippaan nää kohdat. Joo. Eli joo, nyt me ollaan täällä. Ja arvokkaa kun mä valitsen. Vaikka mä haluaisin rahat, no niin vähän, mä haluaisin kaikkein tosta siivun. Eli mä nyt skippaan, kun mä katon 2. Joo, täältä taas takaisin. Mä en siis kattonut sittenkään 2 videoa, kun en tiedä. Venatkaa siinä pikku hetki. Ei mitään sittenkään, kun meidän korvaa, että sen luuteen nyt se löysi sen. Joo. Nyt tämähän näköjään vähän turhaa. No siis mä, että te kun te katsotaan tätä videoa. Mä katon nyt monet suostattu 700 uudelleen. Mutta mä saisin, paljon mä saisin ilmoitteeksi niitä. 10 legendiä just ilmoitteita. Ja sitten on vaan 700. Koska se on siellä kauan. Jaha. Ei, sitten näkyy koko ajan. En mä sittenkään skipannut, kun tää video ei varmaan ikinä sitten lopussa, mä koko ajan vaan skippailen. Niin. Taas. Gemit. Kato näkyy vielä yksi video. Sitten ei enää. Ehkä. Joo, eipä varmaankaan. Luot. En mä tätä enää. Tai. En halua enää tätä ladata. No niin, vauhtia. Siinä on semmoista mä laitan painaa nyt tosta. Näin. Ei. Mä skippaan kun sitä aloitin. Okei, en skippaakaan. En halua skipata. Ei, ette nähnyt mitään. Mä otan gemit. Ja nyt. Koska nyt. Vihdoin ja viimein. 5 legendaarisesti ilmoitteeksi näin. Ei niin hankimeille, sulle saataisiin vielä noin. Joo. Se on 5 legendaarisesti ilmoitteeksi siinä. Oho. Aivan kun meillä on nyt. Mikä se tulee? Se tulee
Bandit, Graveyard, Lumberjack, Dark, Sale, Nothing, katsotaan. Ei niitä enää avattaisi. Mitä me sitten avattais? Olihan niitä vielä yksi. No. Noin. Jee. Ihan yksi. Joo. Aja. Ota vielä 25 objekti. Ja täältä tulee Epic Poison. Ja yksi. Okei, sitten nää lagaa. Lagi. No. Mä oon siis legitellyt Arianalla tässä pelissä. Jos tää lagi niin loppuisi. No niin. Okei, mä lopetan videon tähän. Tai siis lopetan tämän videon. Sitten ostaa ei nyt tälle. Joo. Se on sitten. Moikka!